Aurajoki. Oripään Soraharjun pohjavesialueen lähteistä alkunsa saava Aurajoki virtaa ensin hyvin vaatimattomana ja kapeana purona rantaniittyjen halki. 70 kilometriä myöhemmin Turkuun ehtiessään vajaan metrin levyinen joki on kasvanut yli 50 metrin levyiseksi virraksi. Matkallaan joki kulkee varsin tasaisen varsinaissuomalaisen maiseman halki. Sen varrelle jäävät Oripään, Pöytyän, Auran, Liedon ja Kaarinan kunnat. Saaristomereen laskeva ja savesta sameavetinen Aurajoki on melko vaatimaton vesiväylä verrattuna Euroopan ja Suomen valtavirtoihin. Se ei pärjää niille pituudessa, virtauksessa eikä valuma-alueen koossa. Luonnetta ja mainetta tällä varsin vähävetisellä joella on sitäkin enemmän. Aurajoen voi kiistatta sanoa olevan maamme tunnetuin joki.